Tuliko meillä mitään ulkomaalaisia? Okei, hyvä. Mä äsken nähtiin muualle. Hyvä. Tää on vähän tuonne videossa jollain. Ai vasta kyöräileitä. Kato sen verran korkealle ja No ei heti peistyy sen verran niinku, nyt se väri Varmaan aika aika paha. Huomenna tarkoitus. Nyt on aika vaan ihan epäselvä. Täällä on niin paljon aikaa. Voit syttää tätä laitteistoa ihan hyvin. Se on 2011 ja Oli aika muuten vasta. käsittämättä niin hämärästä sitä ottivat tuolla kupissa sillä kameralla ja niin linsseillä. Valovoima vaan riitti ja ihan terävää kuvaa. Meillä oli aika valovoimainen linssi. Niin, näin on. Mitä? Ai minä.